Tehdään maailman huonoin nekrologi. Nekrologi? Ja se olisi joku tämmöinen teatterijohtaja on juuri kuollut. Okei. Noin. Teatterin johtaja Kauko Rinnepuro kuoli kotonaan kaaduttuaan banaaniin. Ja mä ajattelin, että kun se on huono nekrologi, niin eihän tarvitse kehua sitä jeppeä. Ei niin, joo. Banaani oli poliisin vanha tuttu. Kauko Rinnepuro teki huonoja esityksiä. Vuosikymmeniä. Joo, vuosikymmeniä. Katsojia oli korkeintaan 3. Katsojia oli korkeintaan 3. Pitää olla maailman huonoin, niin kaiken pitää olla ihan äärimmäisyys. Korkeintaan 3. Myös hänen vierailunsa television puolelle olivat katastrofeja. Sekä taloudellisesti että taiteellisesti. Kaukon hengitys haisi niin paljon, että työtoverit innoisivat häntä. Hengitys haisi. Eikä hän ollut flaksia naismaailmassa. Kauko ehti kirjoittaa 10 muistelmateosta. Omasta elämästä. Siihen loppuun voisi laittaa, ja Kaukon uurna on hävinnyt. Olisiko se jo loppulause tähän? Ei tarvi olla, siis jos sä keksit vielä jotain. Ei. Mikä se siis yleensä? Häntä jäivät kaipaamaan ne ja ne. Niin. Se on yleensä, mutta toi Kaukoa jäivät kaipaamaan. Amerikan serkku Peter. Peter ja banaanin myyjä. Eli tämä on nekrologi teatterin johtajasta. Joo. Teatterin johtaja Kauko Rinnepuro kuoli kotonaan kaaduttuaan banaaniin Eirassa. Banaani oli poliisin vanha tuttu. Kauko Rinnepuro teki huonoja esityksiä vuosikymmeniä. Katsojia oli korkeintaan 3. Myös hänen vierailunsa television puolelle olivat katastrofeja sekä taloudellisesti että taiteellisesti. Kaukon hengitys haisi niin paljon, että hänen työtoverinsa inhosivat häntä, eikä hänellä ollut flaksia naismaailmassa. Kauko ehti kirjoittaa 10 muistelmateosta omasta elämästään. Hän käsitti itsensä heteroksi. Hän teki poikkeaman yliopiston puolelle, jossa hänet muistetaan luennoitsijana, joka söi kynsiään. Kaukoa jäivät kaipaamaan Amerikan serkku Peter ja banaanin myyjä. Kaukon uurna on hävinnyt.